kerroset kukista? Ne saavat ravintonsa kukista. Niinkö? Niillä on ulottuvat kielet. Onko minullakin? On sinulla, mutta ei yhtä pitkä kuin perhosella. Se juo kielellään mettä kukasta. Vau! Hoho, Pipsa! Perhonen luulee sinua kukaksi. En minä ole kukka. Minä olen Pipsa Possu. Se on tosi nätti. Minä haluan olla perhonen. Pipsa leikkii perhosta. Minä olen pikku perhonen. Jyrikin haluaa leikkiä. Jyri, minä olen se perhonen. Ole sinä joku toinen eläin. Tietty. Sinä voit olla kiemurteleva mato. Jyri, minä olen perhonen. Jyri ei halua leikkiä matoa. Hän haluaa olla perhonen. Jyri, kun minä olin pikkupossu, minusta oli mukava ruveta madoksi. Matona on ihan helppo olla. Minä näytän sinulle. Ensin on mentävä makuulle nurmikolle. Sitten on kiemurtelun vuoro. Madon matkassa on mutkia. Jyri ja Ukkipossu leikkivät olevansa kiemurtelevia matoja. Hoho! Eiköhän kolme kynttilää riitä? Äitipossun syntymäpäiväkakku on valmis. Hurraa! Olohuoneesta puuttuvat vielä koristelut. Me tultiin. Siinähän te olette. Hyvä, etten torkahtanut. Äiti, lähdetkö sinä nyt ulkoilemaan? Onko vaihtoehtoa? Ei ole. Hei sitten, äiti. Sinä jäät ulos. Tulen sanomaan, kun saat tulla sisään. Syntymäpäivän vietto on rankkaa työtä. Isä Possu, Pipsa ja Jyri koristelevat olohuonetta. Hauskaa! Ukkipossu ja Mummipossu ovat tulleet onnittelemaan äitipossua. Onneksi olkoon, äitipossu! Etkö tulekaan sisälle? En voi tulla vielä. Isä Possu, Pipsa ja Jyri ovat valmistelemassa yllätystä. Sepä mukavaa. Me kutsumme sinut. Heippa! Äiti, tuletko sinä sisälle nyt? Kyllä, kiitos. Sulje silmät. Ja kurkkiminen on kielletty. Yksi, kaksi, kolme. Nyt voit avata silmät. Onneksi olkoon, äitipossu! Olipa tämä yllätys. Puhalla kynttilät ja toivo jotain. Äiti, osaatko arvata, mitä me ostettiin sinulle? Ei aavistustakaan. Avaa se ja katso. Onpa kaunis mekko. Ukkikoiralla on autokorjaamo. Hän laittaa autot kuntoon. Voi sentään, isä Possu. Kaikki ei taida olla kunnossa. Pystytkö sinä korjaamaan tämän kotteron? Pystyn, mutta siihen menee koko päivä. Me oltaisiin haluttu lähteä ajelulle. Olkaa huoleti. Voitte ottaa lainaksi tämän uuden auton. Hurraa! Kiitos, ukkikoira. Laskenko kuomun alas? Kyllä, kiitos. Painan vain tätä punaista nappia. Nokkelaa. Wow. Kun tulette takaisin, autonne on kunnossa. Kiitos, ukkikoira. Näkemiin. Näkemiin. Heippa. Näkemiin. Pipsa ja hänen perheensä pitävät uudesta autosta.
Eikö olekin paljon nappuloita? Mikä tuo vihreä nappula on, isä? Katsotaan. Se taikoo ikkunat ylös! Isä, taidatko sinä nyt ikkunat alas? Mikä tuo sininen on? Mikähän tuo on? Katsotaan. Tämä uusi auto on kiva. Voidaanko pitää se? Kyllä se pitää palauttaa. Auto on meillä vain lainassa. Voi sentään. Taitaa tulla sade. Niin, nostetaan kuomu ylös. Hyvä ajatus. Katsotaan kumpi joukkue voittaa. Paikoillanne valmiina. Hus! Olemme voitolla! Turha luula! Noin! Oho! Joku vinkaisi. Nalle! Minä olen etsinyt sinua. Pian nyt, Pipsa. Laita Nalle lelukoriin. Noin! Sitten kirjat. Kivaa! Tämä on kiintoisa kirja. Dinosaurus! Aivan niin. Kirjassa seikkailee dinosaurus. Tämä on Tyrannosaurus Rex. Tyrannosaurus Rex, Rex! Tismalleen! Tämä on Brontosaurus. Brontosaurus! Oikein! Ja tämä on Triceratops. Triceratops! Mainiota, Jyri! Isä, Jyri! Lopetitte siivoamisen. Joudutte häviölle. Juu, kisa oli unohtua. Kuule, Jyri, sujauta tämä kirja hyllyyn. Isä, olet hidas kuin etana. Äiti ja minä voitetaan. Tuota, kyllä me voitamme. Voitto kotiin. Me voitettiin. Tuli tasapeli. Nyt lastenhuone on siivottu. Hurraa! Siisti huoneesta tulikin. Olimmepa nopeita. Yhteensä 4 lippua, kiitos. Dinosauru! Sille 5. lippu. Pipsa haluaa nähdä kuninkaan ja kuningattaren huoneen. Dinosauru! Mutta Jyri haluaa nähdä oikean dinosauruksen. Kuulehan, Jyri. Seuraavaksi mennään katsomaan dinosaurusta. Pipsa, näitä upeita esineitä kuningatar käytti ennen muinoin. Tämä on kuningattarelle tehty tuoli, nimittäin valtaistuin. Se on kaunis. Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee Oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne. Ah,
Hössötä turhan takia. Niin, joka possu täytyy suojata. Oho! Tule, Jyri. Ei muuta kuin pumppu käyttöön. Isäpossu täyttää kahlualtaan ilmalla. Helppo homma. Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee. Jäätelöä. Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä, saadaanko Jyri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Jyripojalle saa olla? Dinosaurusko. Hässö, Jyri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tämä näyttää mainiolta huviretkipaikalta. Hurraa! Taivaallista päästä ulos. Voimme verrytellä kangistuneita koipia. Minä haluan syödä ja ottaa torkut. Verryttely ei kyllä kiinnosta. Verryttely voi tehdä isälle hyvää. Isällä on iso maha. Se ei ole isoa nähnytkään. Minä aion vielä verrytellä, vaikkei muita kiinnosta. Nyt syödään. Hyvä ajatus, äiti Possu. Minulla on suden nälkä. Minua alkaa ramaista. Etkö sinä aiokaan verrytellä, isä Possu? Myöhemmin. Tuolla on pikkuinen ankkalampi. Äiti, saadaanko ruokkia ankkoja? Saatte. Voitte syöttää niille lopun leivän. Pipsa ja Jyri pitävät kovasti ankkojen ruokkimisesta. Äiti, ne haluavat lisää ruokaa. Leipä on nyt lopussa. Ne tulivat varmasti kylläisiksi. Kuule, rouva ankka, leipä on lopussa. Ankat haluavat lisää ruokaa. Se isäpossun verryttelystä. Mitä? Tekö taas? Pipsahan sanoi, että leipä on lopussa. Kuunnelkaa luontoa. Joku pitää ääntä. Heinäsirkat kuuluvat sirittävän. Tuollakin. Se on pöllö. Tuolla, puun oksalla. Wow! Mistä tuo ääni tulee? Oh, mistähän? Isän maha murisee. Minun mahani murina on luonnon kutsuvimpia ääniä. On aika aterioida. Minä otan ison hörpyn. Kuin myös. Oh, isäpossu esittelee lisää luonnon ääniä. Mitä? Nyt on aika käydä nukkumaan. Telttaan, lapset. Teltta on liian pieni. Ei me kaikki tuonne mahduta. Mahdutaan. Sisään, hus. Voitko tiivistää, äiti Possu? Isä, sinä olet liian iso tähän telttaan. Ei se mitään. Nukunkin mieluummin taivasalla.
Hyvää yötä, isä Possu. Hyvää yötä, isä. Hyvää yötä, koko poppo. Äiti Possu, Pipsa ja Jyri nukkuvat teltassa. Isä Possu nukkuu ulkona taivasalla. Retkeily on riemukasta. Sen saa nukkua ulkoilmassa ja katsella tähtiä. Tämä ei tainnutkaan olla kovin hyvä ajatus. Aamu sarastaa. Isä, teltassa oli kivaa ja kotoisaa. Oho, missä isä on? Isä Possu on poissa. Voi sitä ressua. Hän varmaan kastui likomäräksi. Minne hän on hävinnyt? Mikä tuo ääni on? Se kuulostaa kuorsaukselta. Olipa kerran pikkuprinsessa, joka asui linnassa. Häntä kutsuttiin uniseksi prinsessaksi. Isä, oliko hän nukkumassa? Kerron myöhemmin. Isä, oliko uninen prinsessa sievä? Oli. Hän oli syötävän sievä. Hän katseli kernaasti omaa kuvansa peilistä. Minä olen syötävän sievä. Oliko prinsessalla perhettä? Prinsessan perheeseen kuuluivat pikkuprinssi, kuningatar ja kuningas. Toden totta. Linnassa asui kokonainen perhe. Oliko kuninkalla iso maha? Ei tietenkään. Hän oli sangen komea. Niin kuin minä. Sadussa on aina myös lohikäärme. Dinosauru! Dinosaurusko? Tosiaan. Eihän se ollutkaan lohikäärme, vaan dinosaurus. Linnan liepeillä asusti iso ja raivokas dinosaurus. Voi sentään. Ehkä se dinosaurus ei ollut ihan noin raivokas. Anteeksi, Jyri. Muistin väärin. Se olikin säyseä. Se söi paljon ruokoa. Isä Possu. Oho, anteeksi. Minähän olin dinosaurus. Isä, miksi prinsessaa kutsuttiin uniseksi prinsessaksi? Olen tulossa siihen. Aurinko laski päivän päätteeksi. Tähdet ja kuu tulivat taivaalle. Kaikkia alkoi kovasti nukuttaa. Taivas tummenee tummenemistaan. Tulee ukkonen. Pipsa, Jyri, toitteko kaikki lelut puutarhasta? Dinosauru! Hyvä. Herra dinosaurus on turvassa. Nalle! Nalle jäi puutarhaan! Se kastuu! Ei hätä ole tämän näköinen. Isä hakee Nallen turvaan. Nopeasti sitten. Sade alkaa kohta. Minä olen ukon ilman asiantuntija. Sade ei ala aikoihin. Selvä juttu. Ihan turha pelätä kastumista. Voi sentään. Nalle on litimärkä. Totta tosiaan. Se täytyy kuivata. Voi raukkaa. Kas noin, Nalle. Nyt olet kuiva. Kuka sääli isä Possua? Minä olen myös kastunut. Voi anteeksi, isä Possu. Kuivatan sinutkin. Kas noin, isä Possu. Nyt sinä olet kuiva. Oho. Sade tulee sisälle asti. Lattia kastuu. Voi sentään. Mikä neuvoksi, isä Possu? Turha huoli. Isä Possu keksi laittaa lattialle sangon. Oiva keksintö, isä Possu. Helppo homma. Pian, hakekaa lisää vesiastioita. Oiva keksintö. Helppo homma. Thank you.
Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi Possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te Kotvasen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Hei. Jyri löysi hämähäkin pesualtaasta. Jyri haluaa olla hämähäkin ystävä. Jyri pitää hämähäkistä. Hämähäkki pitää Jyristä. Pipsa toimii teekutsujen emäntänä. Ovatko suklaakeksit lopussa, isä? Niitä oli vielä eilen. Olen pahoillani, äiti. Olen varmaan syönyt ne kaikki. Tuhma isä. Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Jyri, nyt lopeta tuon. Rupea auttamaan minua teetarjoulussa. Turha sitä on pelätä. Johan isä, jäässä pois. Voit olla huoleti. Kuule Jyri, onko hämähäkkiä näkynyt? Se on tosi pelottava. Jäässä pois täältä. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Hämähäkki on pikkuinen otus ja ihan vaaraton. Ole huoleti. Isä possu vie sen täältä pois. Oho! Se on kookkaan puoleinen. Minä hain äiti possun. Äiti possu! Hauska tavata, herra Ketara. Pipsa on rahtusen rohkaistunut. Se viihtyy minun nukketalossani. Jyri ja Pipsa, minä kuulin, että te löysitte hämähäkin. Vien sen pois täältä, jotta voitte leikkiä. Äiti, sen nimi on herra Ketara. Jyri, harmonikkaa. On melkein yhtä vaikeaa soittaa kuin rumpua. Hyvä on, Jyri. Harmonikka taitaa olla liian iso soitin Jyrille. Isä, mitä muita soittimia laatikossa on? Vain tämä torvi. Haluan kokeilla. Sitä puhalletaan kovaa. Tuo ei kuulosta oikealta. Ihan mahdotonta. Minä osasin muistaakseni soittaa sitä. Tuo ei todellakaan kuulosta oikealta. Antakaas, kun tämmönen voimamies näyttää teille. Ei kuulosta vieläkään oikealta. Pipsa on oikeassa. Tätä on mahdotonta soittaa.
Älä välitä, isäpossu. Olet harmonikkataituri. Soitat sitä upeasti. Minä tosiaan soitan kauniisti, vaikka itse sanonkin. Minä soitan sitten viulua. Ja minä soitan rumpua. Äitipossu soittaa viulua. Isäpossu vetelee harmonikkaa. Pipsa pärisyttää rumpua. Mutta mitä Jyri soittaa? Jyri puhaltaa torvea. Äiti ei osannut soittaa torvea. Isä ei osannut soittaa sitä. Enkä minäkään osannut soittaa. Mutta Jyri osaa soittaa sitä. Autonpesuun tarvitaan lämmintä vettä. Isäpossu pesee auton katon. Äitipossu kuuraa konepelliä. Pipsa pyyhkii ovet. Jyri haluaa pestä ikkunat, mutta ei ylety. Jyri Parka, minä autan. Voi sentään, Jyri pudotti pesusienensä kuralätäkköön. Jyri, et saa käyttää kuraista sientä. Minä huutelen auton. Pipsa, älä sillä... kuravedellä. Voi sentään. Pipsa heitti ämpärillisen kuravettä auton päälle. Oho. Ei hätää. Pestään auto puutarhaletkulla. Jaa, jaa. Anna letko minulle. Pipsa pitelee letkua ja isäpossu avaa hanan. Missä vesi viipyy? Pipsa, lopeta! Olen pahoillani. Isäpossu, hanan saisi nyt sulkea. Oho! Odottakaa hetki. Voi sentään. Kaikki ovat märkiä. Auto on sentään puhdas. Nyt ollaan kaikki puhtaita. Kun heilutan tätä taikasauvaa, sinä muutut sammakoksi. Jyri ei halua leikkiä yksin. Jyri haluaa mukaan leikkiin. Turha luulo. Lotte tuli kylään. Sinun pitää mennä muualle. Jyri haluaisi leikkiä Pipsan kanssa. Hänellä on orpo-olo. Jyri, minä tarvitsen apua. Panen suklaamuruleivät uuniin. Jonkun pitää nuolla kulho. Jyri auttaa ilomielin äitiä leipomaan pikkuleipiä. Hän leikkisi silti mieluummin Pipsan kanssa. Minä olen hoitaja. Minä haluan olla tohtori. Mutta kuka rupeaa potilaaksi? Jyri! Pipsa ja Lotta leikkivät lääkäriä ja hoitajaa. Jyri pääsee potilaaksi. Pipsa kuuntelee Jyrin hengitystä. Kuule Jyri, hengitä ensin sisään ja yski. Sinun sydämesi on irronnut. Minä laitan siihen laastarin. Soo apposen auki. Lotta mittaa Jyrin kuumeen. Voi sentään, kuume on taas noussut. Sinun pitää pysyä sängyssä 3 vuotta.